Käteen vispaa. Katselle on vähän tarkemmin noita suoratuvia. Ei voi olla totta! Miten kävi näin? Siinäkö karkasi mestaruus? Voi herra Jumala. Miksi Malko voittaa aina joka vuosi? Lähemmäs No kun sä löit noin. Oliko se videolla? Oho. Ei voi käydä. Hei Avi, hei mitä sinä tapahtuu? Kuka vittu kentän rakentaja esiin? Nyt vittu ai niin joo. Oi vittu. Kuinka monta kertaa noit kävi kaikille meille matkan Vittu kun jännittää. Kädi antaa. Ei kun ajattelin. Ei mikään. Se on mikä se reikä pelataan seuraavaksi, jos tää ei mene? Tää sama reikä. Nyt voi. Ai vittu. Mä hain mestari aamulla. Vittu on se kyllä. Kiitoksia. Nää tuli sellainen kun Eilen illalla 2 aikaan. Anna kädille. Kädi, missä on kädi? Tää mä otan täältä kuvaa susta, voittajan kuvaa. Juman kautta. Video pyörii koko aikaan. Noniin, sano Thank you. Haluaisin ensisijaisesti kiittää kädiä, Petteriä, joka toimi aivan loistavasti finaalikierroksen aikana. Ja jos tonne pistää kuvaa, niin siellä on jo perinteinen viuhahtelija. No niin. Tästä saatiin hyvät otokset.